Tervehdys ystävät. Tervetuloa uuden videon pariin. Käydäänpä katsomassa, miltä näyttää noin 3500 € maksava Electra Ace of Spades sähköpyörä. Joo, tämmönen uusi tuttavuus. Electra Ace of Spades Go 5i. Taisi olla oikea malli. Trekin tehtaalla valmistettu Saksassa. Saksalaista laatutyötä niin luulisi olevan ihan ok laatu, mutta puretaanhan paketti ja katsotaan millainen pyörä sieltä löytyy. Sellainen paketti. Paljon on pahvia ja siitähän saa tällaisen retkipeitonkin sitten oikein kivasti kaupan päälle. Harvemmin tommosia näkee pakkausmateriaalia, tämmöstä vähän niinku, mitä kangasta tää on, mä en tiedä. Pyörä olisi nyt kasattu ja kuskille sopivat säädöt haettu. Säädöt löytyi kyllä erittäin helposti, että ajoasento on tosi miellyttävä tällaiseen cruiseripyörän tapaan. Eli leveät sarvet, pystyajoasento, hyvä satula, jousitettu, tekonahkainen. Pyörä on tosi näyttävä, tällainen satiinimainen, mattamusta, alumiinirunko. Teräshaarukka tietysti. Sitten jos lähtee vähän noita ominaisuuksia katsoa tarkemmin, niin Boschin tuotantoa oikeastaan toi voimalinja taitaa olla koko lailla, että 250 wattinen moottori on integroitu tuohon keskiöön, 500 wattituntinen akku, se on irrotettavissa ja lukittavissa. Ja sitten on Boschin säädin täällä, mistä löytyy 4 eri nopeutta. LED-valo teessä ja takana. Tektronin 180 milliset hydrauliset jarrut, eli pysähtyy kyllä taatusti hyvin. Nexuksen 5-vaihteinen napavaihteisto, eli melko lailla huoltovapaa. 28 kertaa 26 kertaa 2,8 tuumaiset renkaat, ne on tosi leveät ja näyttävät, sopii hyvin pyörän tyyliin. Sitten täällä on tällaisia hienoja yksityiskohtia, tällainen niinku pata S, eli Ace of Spades niinku nimi sanoo, tossa on toinen. Tää jalkatuki on vähän tänne moottoripyörämäinen, että se kääntyy tänne alas ja sitten potkastaa se suoraksi, niin se jakaantuu tolleen kahteen ja nostaa takapyörän ilman. Tosi siisti. Ei voi kun sanoa, että pyörä on tosi näyttävä ja sanoin, että hintasekseen, niin kyllä saa paljon sillä rahalla. Että sitten ei mitään. Laitetaanhan pyörä tonne tien päälle ja katsotaan kääntääkö se päitä. Rangeista sen verran, että valmistaja lupaa 40-120 kilometriä, riippuu tehostustasosta. Että käyttö sitten näyttää, että miten se pitää paikkansa. Jes, sitten tien päälle. En muista milloin olisi pyöräily ollut viimeksi näin mukava.
Tosiaan tuolta löytyy noin eri tehostustasot. Nyt on Eco päällä. Sitten on Touri. Huomaa heti, se antaa enempi tehostusta. Sportti. Vauhti lisääntyy. Taas tuosta risteyksestä eteenpäin. Vähän lisää vauhtia sitten. Jarrut on hyvät. Melko vaivatonta on polkeminen. Ei niinku tarvi juurikaan efforttia käyttää. Sitten turpovaihe päälle ja isompaa vaihetta. Nyt on 23,5 vauhtia. 25 loppuu tuo tehostus. Matka maistuu. Tää on jännä, kun tää ajoasento on niin pysty ja sitten nuo jalat menee tonne vähän niinku etuviistoon. Niin tottunut tuolla maastopyörällä KTM:llä polkemaan, niin tää on niin eri ajoasento, että mutta varmaan aika mukava matkaa, jossa ei käy nivusten päälle silleen, että kun maastopyörässä mulla ainakin painaa tänne nivusi, että rupeaa jalat puutumaan, niin tässä ei ole kyllä sitä. Tää on varmaan niinku pitemmällekin päälle mukava polkea, ainakin terassille. Siihen käyttöön tää varmaan tuleekin. Kyllä, tosi hyvä. Matka maistuu edelleen. Tämä koeajo onkin hyvä lopettaa Kultakoukun maisemiin Jätskin kanssa. Pyörä toimii erittäin hyvin. Voi sanoa, että on kyllä tyytyväinen ostoksi. Ei mitään, lähtekää mikit ja minnit pyöräostoksille. Nyt on hyvä kandidaatti sähköpyörä. Ei mitään, tämä video päättyy tähän. Kiitoksia kun katsoitte. Nähdään ensi kerralla. Moi!